Anna mulle se merkki. No joku vitu satana diskportti. Käy hakemaan. Kyllä sä topsportissa satana nyt kiekkoihin. Saat ottaa ihan rauhassa jos haluat. Onks tossa joku kämmenväylä vähän? Mä ajattelin rystyläistä. Mitä sait? Sinä heidät nyt. Sinä hevosen. Kyllä. Hetkonen. Aika vaikea tästä tietää mitään. Kosta. Ei sit päässyt. Vittu tää on muuten vaikea. Ei vittu tätä Voit lipiä. sä heitä flikin kaa? Mä voin miettiä, kun mä... Ei se käännä. Saas tää tonnaasta. Heitikö sä Voppa tonne päätyy? Kenen tuo punainen tuolla sit on? Jaa. Bling! Aika hyvä. Joo. Ei ihan milliin, mutta putelle. Mä heitän nyt lipiä. Tästä oli kuitenkin hienoa, että on ihan homoa. Ei näkynyt onneksi. Oi vittu. Otat kuivamaan.